Perjantai-vlogi. Ei paljon mitään uutta. Mä sain kainalon sauvat pois. Kävin aamulla lääkärillä ja lääkäri sanoi, että mä saan antaa ne pois. Ja sanoi, että se on parantunut toi varvas. Sitten siitä mä tulin kotiopäin vähän pelailin Pokemon. Nautin yhden Pokemon Go-videon valmiiksi jo. Sitten mä oon ollut siskon tytön kanssa, tai sellaista kummityttöjen kanssa viettänyt aikaa. Sitten kun se oli äitinsä kanssa lähdössä, niin sen jälkeen mä kävin vielä kerran vähän Pokemon huntilla. Soittelin parin kaverin kanssa, vähän siivoin autoa. Ja no, ei paljon mitään sen ihmeempää. Ja tosiaan jos niitä haluan tätä Fricket Spinneri haasteita mulle pistää, jättäkää kommenttia. Jos ei, niin ei voi mitään. Tai vähän lyhyt tämmönen pätkä, mutta katsotaan huomenna ehkä olisi vähän enemmän. Muistakaa kommentoida, tykkäkää, laittakaa peukku ylös, peukku alas. Tilakkaa kanavaa ja nähdään huomenna.